Joo, terve. Siitä lähti nyt viimeinen pölli kyytiin tältä Juurikasta, eli täällä alkaa olla hommat pikkuhiljaa valmiina. Nyt on tässä parina päivänä tullut tässä vielä käytyä, eli niitä pellonreunoja tuosta raivattua ja sieltä on tullut vähän puuta tuohon pinolle lisää ja tuosta nyt otin yhden tommosen tuulenkoato lehtikuus oli, niin nappastiin kyytiin. Sitten mulla olisi tälle päivään vielä pikkusen risuajo, eli on kasattu nyt sitten mitä tuosta pellonreunolta ja tuolta kuovettiin noita puita, niin risuja siihen läjille, niin ajellaan ne vielä pois, niin sitten on pikkusen mukavempi muokkailla peltoon. No niin, tässä nää nyt on. Siinä on tosiaan vähän, oli tämmönen pikkusen jykevämpi lehtikuusi, niin kuotunut tuosta pihasta, niin pistetään nyt sammaan kyytiin. Ja sieltä löytyy muuten tuolta ojan varresta vielä yksi noita silloin pari vuotta sitten tehtyjä koivumyttyjä, niin oli jäänyt sinne. Mut suurin piirtein, mitähän mä nyt sanoisin? Tosta jostain tosi kyllähän me nosti yhden kuorman melkein tuohon piälle, että kyllä tää on kasvanut. No 3 Raptor kärryllistä siihen nyt vielä tuli lisää, että eihän nää nuppikuormassa ennen mene varmasti. Eli männöö tuota. Ei nyt varmaan ihan täysperävaunukkaat tulee, en tiedä. En nytkään mittaile monta, kyllä sit 50-60 kutioa on siinä, pinokutioa ainakin. Että. Silleen ihan mukava kuorma. Me on ollut pikkusen tässä viime päivinä muissa hommissa ollut vähän mehiläisjuttuja ja näin, että tää nyt on sinällään Jontikka ollut täällä vuottelemassa tätä hommaa ja tämän valmistumista, mutta ei tällä nyt ole silleen ollut mikään hätää, eli tossa nyt varmaan vielä joutuu parisen viikkoa ehkä oottelemaan, että tuo kuivuu tuo. Tää nyt on tästä kuiva, mutta sit on tuolla niinku varjopaikoilla, niin tuo tie on vielä semmonen, että ei oikein painavalla kehto tulla särkemään. Kyllä se nyt alkaa olla sille aika hyvä, mutta kuitenkin niin turhaa ei kehto vielä sitä särkeä. Niin, vuotellaan nyt hetki. Kyllä tässä onneksi riittää muutakin käpsämistä. Tietysti hyvähän se olisi, jos olisi saanut jo polttoputtuta pihaa ja olisi päässyt tekemään, vaan ollaan näihin kanssa aina pärjätty ja puut saatu tehty. Niin, ei siitä nyt oteta sen suurempaa ressiä. Me lähden risuajoon vielä. Katsotaan miten tää kalusto soveltuu risuajoon. Näin. No niin, pistetään homma käyntiin. En olekaan muuten rissua ajanut nyt silleen kunnolla varmaan 5 vuoteen. Katsotaan miten tää lähtee sujuu. Saisko noita vähän tiukempaa läjiä? Tämmöstä vähän pienempääkin sipaketta ja koivuoksaa ja tällaista. Ei oo semmoista niinku suoraan jotain tommoista ohutta riukuu vaan kuavettu. Nää on aina vähän tämmöstä leviää ja hänksöttää vähän joka suuntaan. No eiköhän nää tästä kyytii sua. Eli meillä on tosiaan tässä on nyt sitten tälle päivään nyt varmaan
muutama tunti mennä, kunhan kiertelöi nää pellonlaajat. Niin sitten ajelen jontikan tuonne Kesäalahelle ja olisikin jo vähän sitten kaikkea muuta hommaa, peltohommaa ja tienlannausta ja tämmöstä luvassa. Tosiaan läjät näkyy alla, jotta hyvin vanhoa hapaa tosta. Äsken lähti tuossa edellisessä ihan jees, ei nää nyt niin lahoja oo, että kyllä nää vielä jotenkin kourassa kestää. Ihan vähän läjitellä. Aika mukavia. Voi vitsi, aika mukavia on tämmöset kuormat. Ei pyörähä nyt mihinkään suuntaan, ei pyörähä kourakkaan. Veli. Ei jaksa, siellä on nyt sitä tuoretta lisää. Ainut jotain, niin vaikka tuohon pielessä saisi. Tää on vähän hankala, kun tosiaan tässä on tätä vanhaa. On jotenkin kyllä tänään ollut hirmu väsyttävä päivä. Nyt on ensimmäinen tämmönen pilvinen päivä pitkään aikaa, niin siitä kyllä ei johtunut, niin ei ole jotenkin semmonen olo, että ei naurata kyllä, nyt ei naurata, mutta ihan toimintakunnossa ollaan kuitenkin. Mut hirveesti se on kyllä tuo aurinko, kun paistaa aurinkoiset päivät, niin energiaa antaa kyllä. Ainakin meikäläisellä on semmonen. Kellepä se ei. Kokeillaan tähän mummon mökin pellon puolelle, eli tuossa on tuo mökki, niin tää nyt ei oo ainakaan ihan heti viljelyyn tulossa. Täällä on tätä puuta ja silleen aika paljon. Tää jouttaa tässä happanempaa, tässä jottaa entissiäkin tuosta ojapieltä, kun on raivattu. Mutta tää on kiva tämmönen niinku aika tämmönen kumpuileva tässä. Siinä olisi kivaa tuossa, kun olisi kunnostelisi, jotta vähän kesää asuntona, ja tässä kun jotain lampaita vähän laiduntelisi tässä kummulla. No niin, siihen myö käydään nyt sitä räsnimään tyhjäksi. Tähän paikka. Tällä nyt ei oo. Purkaminen on silleen tästä kivaa hommaa, että tässä ei oo semmoista niinku. Nyt ei ainakaan niitä tyylipisteitä jaeta. Kunhan saa tyhjäksi vaan tuohon kärryn viereen. Nää ei oo menössä mihinkään. En tiedä olisiko näille ollut jotain, mutta näitäkin tullut loppujen lopuksi niin vähän, jos muutama kärryllinen. En näitä mihinkään energiaksi kukaan lähde ostamaan eikä hakemaan tämmösiä. On melko. Sinne vuo. Ne ei varmaan ole ihan muuten herkkiä happanemman nuo lehtikuusen oksat. Miten minusta vähän tuntuu.
Joo, se oli siinä. Siinä se kuorma, kun jatketaan harjoituksia. Minä jatkan nyt tämmösiä vähän lyhkäisiä tilannepäivityksiä, aina kuulumisia ja näistä projekteista, missä mennään. Niin ei nyt sit semmoista mitään hirmusta monien kuvakulmien kuvaamista ja editoimista tässä varmaan kerkee niin paljon kesäaikaan tehdä, jos meinaa videoita saada ulos. Niin kuin silloin taisin aikaisemmin jo sanoa siitä, että yritän vähän silleen tehdä tämmösiä lyhkäisempiä tosiaan tilannepäivityksiä, niin ne ketä kiinnostaa, että miten sillä hommat menee ja mitä se nyt tekee, niin aina pysyy sit vähän sille ajan tasalla. Joo, tuosta nyt oli ajatus silloin, että olisin nyt kun parina päivänä olin noita pellonreunoja raivailemassa, että olisin vähän siitäkin jotain kuvannut, mutta vähän iski semmonen suorittajamoodi päälle. Oli semmonen, että no nyt tää pitää nyt tästä räsnin valmiiksi. Näin, niin en jaksanut sitten kameraa ottaa mukaan, mutta kokonaisuudessaan nyt sitten tosiaan tää juurikka alkaa olla valmis, eli tässä saan varmasti nyt tänä päivänä tää risuajon tehty, jos koneet vaan kestää ehjänä ja sitten siirrytään sinne Kesälahden puolelle vähän viljelyshommia ja näin päin pois. Mutta kiitoksia teille taas tämän videon katselusta, niin palaillaanpa. Ei kun morjes.